Joo, alle. Kuka on voitolla? Vai? Vai tässä meidän streams? Niin. Siis, otanko? No. Niin, meillä oli 6-2. Ai niin joo, tietenkin. Tää on tietenkin näitä tämmösiä monttelijasetuksia, missä mitkä niinku ei oikeassa maailmassa. Koreassa olisi tässä setuppeja, missä perustuu siihen, että toinen varmasti breikkasee kaiken. Mutta se Yoshimitsu muovi, millä voi imeä toista lifea itselleen, niin no. Tuleeko sillä pelkkää red lifea vai jota sinistä myös? Pääsee sinistä kyllä. No. Se on kyllä paljon. Tämähän myös tuo stream. Niin. Tossa. Mitä? Kyllä. Mutta tossa se tulee yhtään. Siis se on, tää, se tulee suoraan tohon noin, mutta tää kiertää netin kautta. Aa, joo. Twitchissä on mikä 30 sekunnin se delaykin vielä. Tää on semmoista. On toi Martik. Siis siinä oli joku semmoinen, kun siitä alkoi tulee, siitä oli jotain vineä siitä.
haistaa noin. Kuva, älä hävii, ei konna. Kaksi lemon party. Ah, Lilithia yhtenä yletty tuohon selvittyyn. Kaksi ekaa on vaan naturaalia, sitten se kolmannen roadblockia. Mutta sitä voi tulla sen logiikin. Voiko sen kolmannen rankoon just tekee nuo midit? Mä en oo just ihan varoilla. Eikö sinä ole logiikin vaatu? Joo, mutta se logissa niin se DF3 sen jälkeen tulee high. Mm. Se ei taaskaan toimi se kuva sinne just tossa. No, mullakaan ei toimi. Mä koitin käyntiin. No. Se on tuo Twitch-appi. Hetkinen, paljon skoree oikein? 2-0.
Etiopiassa ja täysin. Comeback alkaa. Oilasin vahvistus kole. Ennen kuin täällä matsi loppui myös. Joo, kerimissä. Joo, chatissa. Thank you.
is real.
Eikö se enää? Ei me. Ei me. Tekijä. 3-2. Joo. Kelmi halusi, että me pelataan seuraavaksi. Jaa, se sai kiinno. Mitä Kelmillä on Lilia vastaan? Lilia ja Aleksia vastaan. Sua vastaan. Joen suulaisilla tuntuu olevan aika paljon mua vastaan. Kaikille muille huudetaan, että tapas. Voisi tähän kommentoida jotain? Kenen on mitäs päätä? Ei ole selektiivinen sen. Mä vähän miksi kumpu lähden liikaa. Sitten mä aloittin, koska Aleksi. Okei, okay, mä äänes Aleksi. Miksi tuo on lenkki? Mitä ihme? AGF tässä. Mut on vähän pizzat tulee. Joo. Tästä kohtaa mä. Paikka on tuossa 200 metrin päässä, mutta... Mä katson napita. En tiedä, mitä se kolmosta tulee liikaa. Ok, sit vaan go. Mä eikä ahteen kolme. No vaikka. No. Joo. Thank you.
yksi nolla. Kieli meijäksi pelaa. Väsynyt kieli. Vai eikö sillä ole aina haastetta Joensuussa riittävästi? Pitää muuttaa Koreaa. Tai Pori. Tai Tampere. Siellä on tämmönen Tekken pelaaja kuin Britney Sand pelaa näin Mokujenia ja Alisaa. Kuvaan tää. OP-tiimi. Onko se joku kovis? Tää on hyvä. Tää on syystä katsoja. Tää on jo uudet. Mitä pakkaa se pelaa, että okei, näytti jo vaipalta, mutta on joku bossin pää. Niin. Jos niinku ottanut yhtä kombossa. No. Vai siis kun tulee. Vaikka ropassa näin, kun sä sai se hullun ruukikin. Niin. Thank you.
tuossa kulmassa ei tullut rasvia. Pizza on sinne, pystyt lopin. Pizza talk. Mä kerron, että pizza talk. Joo, tässä on tää basic. Saaks turnauksessa edes käyttää mitään kustomia? No täytyy, eikä ne sellaiset. Ei saa ottaa viukkakomboista. Mutta ei niinku, ei mitään niinku eri vaahteita kannalta. No, niin. Paitsi Kelmi silloin käy vielä viime kustomia. Tuossa on omat konsolit, että se ei ole sun tilaksi. Jokeet on kyllä vähän hämmätty. Hitboxit. Siinä tuu muuttua vaatia. En vaan näe. Se kuulostaa vähän vastaavalta kuin tää näin. Tässä Street Fighterissa, tää Ultra Street Fighterissa, Blanka sai nerfin. Sen yhdestä puusta, kun sillä on semmonen brasilia-sampaku, ja siinä ihan saatana, niin se on höyhenet. Se vähän niin kuin, se vähän hämmentää, että missä se Blanka hitboxi oikeesti on, kun ne höyhenet on niin kuin helvetissä paljon ilman kuin se Blanka itse. Niin ne nerfas sitä pienentävällä niitä höyheniä kolmanneksi. Aika paha. True nerf. Hyvä näin. Tää on hetellä enemmän puolustaa ihmistä vastaan. Mm. Oliks toi kolmas? Oli. Mm.
aika vähän mulla ainakin sitä toi, kun mä käytän Aleksilla aika vähän sitä juustoa, kun ne poket on sen verran hyviä. DF1-2 tekee aika paljon työstä. Onko se mitä voi dilettää pikkasen? Se voi dilettää ihan helvetisti, mutta... Onko se mid-mid? Se on mid-mid. Ja mid on high-mid. Ja sitten tupla häntä, niin se on mid high. Niin, homing. Onko se missä se hyppää vähän ilman? Ei, vaan siis tää näin tää... Siis se on se sweeper. Ei, vaan siis se mid häntä. TF3. Se on homing. Näytäpäs vähän. Mitä? Praktissa vaikka. Ruokailuohjelmasta rinne ja niin. No, näytetään nyt. Sulla on näin juustaa tässä. Niin. No, onko se nyt sitten? Mikä? Tässä. On siellä niinku ihan, siis... Suurin ongelma on juurille tämä. Muutenhan se on niinku... Joo, se nyt se on tämä aiheesta. Mitä mä oikein hän säkkiä? Seinällä se on ihan ok näkö. Open crowdia on ihan se. Mitä heilönettiä? Mitäs sä lähtikään? Cinco. Se on Link's Awakenissa, niin tää näin tää päähenkilö nimetty Kyrmäksi. Tää on se mitä homingi. No. Mid high. Tämä. Niin tuohan on natura. Tää on ihan NT, joo. Se näyttää tässä muuta samoin. Joo. Se on vähän imbalii. Se on, siis on puket on hyviä. Pystyykö sen konfirmaan? Ei sitä oikein. Sitten. Ei sitä oikein. Tää on musta hyvä. Tää se toka muistaa sitä tapaa. Ei siinä mitään muuta oikeestaan. Joo. Tämä. Häntä sitten. DT on. Tämä on se. Nyt on se, että on vittomassa peli. Mitä? Ja chatissa varmaan, että mitä vittua, miksi ei sinua pelaa? Chatissa on hiljasta. Kuten? Niin, ei se mitään. Hyvä, en ole tullut laista jossain nukkumista. Saa porista. Katsotaan. Puhuvat. Ei ole mitään kauhean hyvää pitsa. Ihan outo. Paitari oli melkein lannotteosastoa, mikä on niin kuin Tampereen paskin pikaruokaa. Mitäs muuta tällä oli? Hienoa. Semmoinen... Niin, tää on se. Semmoinen kuin apukulaari on varmaan huomioon kevapaikka, mutta se ei kyllä. Sehän on Suomen ensimmäinen kevapaikka. Sinne tuli uusi apukulaari tuonne Lielakyleskys, sen tiedätkö Lielakyleskys. Joo, siis se on sama omistaja kevapaikka, kun ne ei saanut... Kyllä se on hirveä lisä tuolla. Mä luulen, että sanottiin on hyvä. Palos. Näin luulen, mitä ei ollut. Se oli joku muija pelissä se. Oli varmaan ottanut jääkaapista. Mikro. Chapinaa äärittävähän. Kaikkia mun kaavereja. Kielmillekin tiedoksi. Pääsee niinku...
Groupetta ihan helposti jatkaa, jos pääsi noin trafina. Täällä olisi muillekin päivä. Ei varmaan niin. Pysty... Onko sulla mitään... tuosta B-vitassista mitään liikkeelle? Minä? Että saa paljon plus-treime tänne. Tekee vaan kanselia sitten skiippaa. No, se on vaihtoehto. Pitää olla sitten, sitten ykköstä, ei kannata luolle painaa, kun se tulee, tulee AGS. Joo. Mikä on? Voisi katsoa vielä ihan sun matkalla koko matkan tää Game of Thrones. Onko sulla eka kolmella? Tätä pitäisi käyttää enemmän. Mutta sä katsoit. Joo, kai. Tää on se pääsiivis, että olet. Vaikka mä tiesin, että se tapahtui, että mä oon pitänyt sen kirjan. Mä oon silleen, oh shit. Dramaattisesti toteutettu. Mä voisin silleen niitä kirjaa, että mä en käynyt päin. Mä voisin lisätty kaikkia bolteja ja kaikkia. Voi yrittää olla randomille tänne välillä. Onko se vaan ajatus? Ihan ajatus. Sen jälkeen saa vielä. Tää on. Joo. Laita tuota niin... Varpolikko. Niin tuota, tää voi varmaan olla vielä kiinni, kun jos se vaan laittaa eri... Joo. Tää oli... DS-ohjelma jossain. Haluatko sä tuoda tähän? Mikäs on tämän menujen puhuttu? Mitä? Että... Mä sitten vaan menette siihen PS-pakelle ja sitten palautte starttia. Niin sitten se on. Se on maalikki. Asuuko vaihto?
painoin ohi nopeasti. Miten tuo nyt kuusi? Se ei ole yksi elämästä. Yeah.
tilanta. Ja tulee niinku roundin myöhässä tää mut. Tulee ihan se on ihan suunniteltu, että se tulee myöhässä. Ei voi tehdä niinku mitään. Mikä tää herra on kyllä? Pelaanko mä nyt? Joo. Katso vaikka minun maailman. Kukaan sitä. Sitten joku. Sitten menet tuonne playerille. Missä?
Joo, Angel kyllä ei. Mitä? Angel ei ollutkaan voittaja. Se on ihan vammainen, kun sillä ei pysty edes backressa. Jos se menee sille ihan vähän sen on taas. Thank you.
Joo. Paha. Paky. Tämäkin oli ei ole röymistä puolunut, vaikka se estää tuossa. Giant swing.
pitkiä eriä. Angel Hellsleep Dama näyttää nyt pienen. Mitä? Angel Hellsleep Dama näyttää tässä nyt pienen. Joo, no. Verrattuna vaikka tässä. Thank you.
Joo, kunnon lankyyti. Minä olen yksi vaikka ennen loppuja. Voinko minä sitä kuvaa vasta? No, missä rönnissä? En tiedä, ei kuulun. Mä soitin sinne, kun tulin vastaan. Se ei ole läsnä. Miten se on ollut puinissa? Parataan miinistä. 13. Niin, sanotaan niin. Joo, silti ei ehtinyt toi. Silti ei VS1 ehtinyt. Niin olta.
semmoisia liikkeitä. Joo, se ei ole mitään halua. Mä ajattelin, että mä tappaisin tällä, mutta mä vaan ajattelin. Tää on Assolutin liitty katsojille. Mikäs playeri mä oon tuolla? Mä pysyn tuossa asukassa, ei se DJ sun. Ei Henkan pleikkarilla tallut vielä. Mä voin tehdä kahdella pleikkarilla. Heittää toisen ikkunasta. Katso mitä tapahtuu. Tää pallo. Thank you.
Stagia vai? Reseptien pinki. Mikä siihen tuli? Jää tuon englantin, että tämä on. Mikä on tämä? Light. Ei, nyt on kinillä normaa. Ei ole viuhkaa. Kaikki on pilalla. No mitä? Pärjää ilmoittu viukkaakin. Kämmää tehty kaikenlaista.
Kun mä painan DF, niin sitten se, itse, se vaan syö. Ah, mutta oli varmaan kolmonen teistä. Se on F4 se polvi, mistä Joshi kääntyy. Mä teen puhelun. Joo, se on se polvi. Pelakkaa. Käännikä itse. Jees, tää tarvittaa muista. No voi myös pyöriä silloin. Okay.
blokata sitä lobbyin pois. Joo. Kelmi huhuu nyt heti. Munasi. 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 Mä olen lähes joskus puoli yksitoista. Joo. Onko sulla auto vai? Ei mulla auto. Niin saa tehdä bussiin. Mm-hmm.
Niin missä päin sä asut tässä? Kalevassa. Safe.
miinus emetys. Joo. Paljon muuten Jossi hoppari, onko se ihan normi? Toi polvi. Ja toi polvi. Vai onko se ihan UF4? Se on niinku UF3, niin mun mielestä se on miinus 12, mutta voisi tarkistaa.